Tyttäreni, naapuritalon rikas ja komea poika on pyytänyt minulta sinun kättäsi. No, mikä nyt? Mikä nyt? En minä voi jättää äitiä. Äiti? Ota äiti mukaan. Ei, yön ajan. Tiedätkö, puhelimeni on ollut rikki jo kuukauden. Ai. No miksi et ilmoita sitä puhelinlaitokselle? Millä? Puhelimeni on rikki. Ai. Ollut jo kuukauden. Joo. Ja että miksi en kyky ilmoita kuukauden? No, se on rikki se puhelin. Että ei sillä voi ilmoittaa. Siis ei. Voit ilmoittaa, jos puhelin on rikki. Miten sillä ilmoittaa? Ei. Siis mitä? Ei, mitä ei? Ei voi ilmoittaa. Heikkääks se vittu?